Moikka kaikki katselijat, mie olen Lauri ja tervetuloa seurailemaan 17. LEGO Indiana Jones 2 läpipelujaksoa. Viime kerralla me päästiin semmoinen tappelukenttä lävitte, siellä oltiin pukeuduttu vartioiksi ja sitten päästiin vähän tuommoisiin kirjanpolttobileisiin ja joo, siellä sitten hieman kävi kehnosti. Indiana Jones ja hänen isänsä pakenivat Zeppelinillä, mutta nyt tää Indin isä kaapattiin tuonne tankkiin, joka ei yritti nähtävästi mennä liian isosta ovesta sisään. Mutta joo, lähdetään sitten pidemmittä puheitta katselemaan, että mitä täällä tankkitasossa tällä kertaa tapahtuu. Taitaa tulla tämän maailman ajotaso. Näitähän on ollut aina yksi jokaisessa. Ja täällä tuota Henry Jones olikin jo karkaamassa. Ei nähtävästi karannut yhtään mihinkään, koska vanha kunnon tankki otti hänet kyytinsä. Ja tässä on tosiaan tää hieno kohtaus. Jones on tuota sille, että me lähdetään hevosilla. Sitten tää Salah on sille, että me lähdetään kameleilla. Jones on siinä oikeassa elokuvassa Salahille silleen, että ei sitten ensimmäistäkään kamelia. Sitten kun se Salah tulee, niin Indi on siinä silleen, että Salah, minä sanoin ei kameleita ja sinä tarvit 4, vai montako sillä niitä oli. Se on yksi semmoinen huvittava kohtaus tässä elokuvassa, olen aina tykännyt hyvin paljon. Ja täällä nyt Salah sai kamelin, mä en ikinä osaa lausua tuon nimeä, Salah tai kamelin, se me ollaan täällä hevosella. Mutta koska kyseessä on ajotaso, niin me päästään kuitenkin ennemmin tai myöhemmin ailemaan autolla. Mutta joo, tosiaan tuota, mä en yhtään vielä tiedä, miten pitkä tää jakso tulee olemaan, mutta tää saattaa olla pidempi ihan vaan sen takia, koska tää tulee nyt olemaan viimeinen tällainen videomuotoinen läpipelujakso, eli tässä jaksossa me nyt sitten mennään tää tuota, mikä tää on, pelin tarina kokonaan lävitte. Ja nää hevoset ja kamelit on niin fiksu, että jos niiden selästä hyppää, niin ne menee takaisin tuonne ylös, no eipä sillä mitään väliä, täällä näkyy mukavasti odottelevan 2 autoa meitä. Ja siis mä oon aina vähän niinku vaan miettinyt näitä ajotasoja, siis eihän tää peli nyt todellakaan, se on varmaan jo monta kertaakin huomattu, että tää ei mitään realistisuutta tavoittele tää, mutta niinku ihan oikeasti mä oon aina miettinyt, että minkä hiton takia nämä autot vaan ajaa täällä ympyrää, kuka ne on käskenyt tänne ja mitä se kaveri hyötyy siitä, ne ajaa yhtä ympyrää, jossa ei Jonesia lukuun ottamatta ole ketään. Olettaen, että ne on täällä jo jonkun verran ajanut rinkiä, niin en sitä kyllä tiedä, että mistä näille ukkeleille maksetaan, mutta mikä siinä, työvalintansa kullakin. Itse en kuitenkaan ehkä ihan tommoseen hommaan ryhtyisi, varsinkaan jos siitä ei kunnolla maksettaisi. Ja joo, tuota, nyt tuo panssarivaunu tuosta ampuikin kivet pois, mutta heti kun me mennään sinne päin, niin se panssarivaunu on kerännyt siirtyä. Siis mä aina muistan, kun mä pienenä luulin, että tuon panssarivaunu olisi pystynyt saamaan jo ennen tason loppuakin kiinni, mutta sitä ei sitten tosiaan pystynyt saamaan. Ja se on kyllä huvittavaa. Mä en tiedä, miksi mulla oli semmoinen fiilistä. No okei, siis varmaan sen takia, koska tuossa cutsceneissahan ei, tai tuossa ei ole mitään animaatiota sille, että tuo siirtyisi tämä panssarivaunu mihinkään, joten sillä varmaan on olettanut, mutta että pienen sitä ei ehkä ollut aivan niin fiksu. Ja joo, tosiaan tuota tänään, kun nauhoittelen tätä videota, on perjantai, ja siis mä ajatelkaa, mä en edes nauhoita tätä 11 yöllä, vaan kello on tällä hetkellä 11 päivällä aika lailla, 4 vaille 11 tarkalleen ottaen. Mulla on tänään koeviikko, tai siis mulla on nyt alkanut koeviikko tuossa eilen torstaina, mutta mulla ei tälle päivälle sattunut koetta, niin pystyn nauhoittelemaan hyvin tästä videon. Ja hei, tässä on näitä isompia lava-autoja, ajetaanpa tuosta äkäseen rikki, niin päästään ylimääräisistä vihollisista eroon. Näissähän nyt pitää tosiaan mieluusti kylkeen, niin se ottaa eniten damakea tuo auto. Ja siis nämä speed upit sun muut power upit, joita näille autolle pystyy saamaan, niin siinä on tosi käytännöllisiä, koska kun meillä on nää, niin me saadaan tuo stud magnet extra aktivoitua. Se on siis semmonen extra se stud magnet, että se vetää kaikki tuota niinku lähellä olevat kolikot automaattisesti meille, niihin ei ihan tarvitse osua. Se helpottaa sitä, jos rahat leviää tosi laajalle alueelle tässä pelissä, niin ne sitten saa noukittua äkkiä talteen. Tosiaan, mä lueskelen kohta noita kommentteja, mutta vielä pikaisesti tämän läpipelun edistymisestä nyt siis, eli tässä videossa me mennään tää perustarin läpi, ja mä en muuten nyt jää välttämättä keräämään ehkä ihan kaikkia rahaa. Siitä on pari kertaa tullut palautetta, että se turhauttaa, ja mä tiedän, että mulle tulisi muuten menemään tässä jaksossa joku tunti, ja mä en ihan niin pitkää videota mieluusti editoi ja uploada, niin yritetään vähän vähentää tuota rahan keräämistä. Tai sitten mulla oikeasti menee tässä jaksossakin taas vaan sen sama 20 minuuttia kuin aina ennenkin, mutta musta vaan tuntuu, että tässä menisi hirveän paljon kauemmin, ei sitä ikinä tiedä, ne otetaan varman päälle. Mutta niin tosiaan tästä läpipelun edistymisestä, että nyt mennään tosiaan tässä jaksossa lävitte tää itse pelin päätarina, ja sitten kun ollaan saatu tää päätarina lävitte, niin tuossa kesäloman aikana mä ryhyn striimailemaan tätä peliä. Tosiaan mennään striimeissä lävitte nämä kaikki samat tasot ja kaikki bonustasot ja pelataan tää peli 100% lävitte. Striimit jää julkisesti YouTubeen ja mä ilmoittelen niistä aina Discordin puolella etukäteen, joten liittykää mun Discord-serverille siellä näette, niin ette sitten missaa.
Ja totta kai, jos kanavalla on pistetty nuo ilmoitukset päälle, niin on ainakin mahdollisuus siihen, että te saatte ilmoituksen. YouTuben tunti ei tosi vaan olisi mikään yllätys, että niitä ilmoituksia ei aina välttämättä sitten tulisikaan. Se on hieman typerää, mutta koittakaa vain kestää. Ja tosiaan kaikki videot jää, tai ne striimitallenteet jää sitten toki julkisesti katsottavaksi tänne YouTubeen sen striimin jälkeen, että vaikka ette liven löytäisikään paikalle, niin ne voi sitten katsoa jälkikäteen, mikäli kiinnostaa. Mutta joo, tosiaan sen verran ehkä selittelen tässä vaiheessa tästä pelun edistymisestä, että siis jos olette kattoneet mun striimejä, niin ihan sitä samaa perusjuttua kuin aina ennenkin, mikään ei oikeastaan muutu. Mutta joo tosiaan, mä muuten ennen tän jakson kuvaamista rupesin miettimään, että hitsi soikoon, mun piti jossain jaksossa puhua siitä Graalin maljan legendasta, ja mä oon unohtanut siitä viime jaksossa puhua, tai en unohtanut, mulla oli ideana, mutta mä en kerennyt, koska mä lueskelin kommentteja, mikä on tietenkin kyllä omasta mielestäni paljon mukavampaa, joten ei haittaa mitään. Mutta joo, tosiaan ehkä mä vähän tässä jaksossa, ja voisin vaikka tässä saman tien availla vähän tätä Graalin maljan legendaa. Koska siis tosiaan, kuten mä siinä ekassa jaksossa tätä maailmaa, tosi kyykäisesti sanottu, mutta siis siinä kuitenkin toisessa jaksokohan se oli, no kuitenkin, jossain jaksossa sanotaan nyt näin, niin puhuin tosiaan siitä, että näissä Indiana Jones-elokuvissahan on aina ollut niinku ideana ja ajatuksena se, että näissä mennään uskonnollisten arvoesineiden perässä, ja Indiana Jones ja kadonneen aarteen metsästäjissä metsästettiin liiton arkkikäsiin. Indiana Jones ja tuomion temppelissä oli niitä sankaran kiviä, ja tosiaan jos ette uskontoon ole perehtyneet, niin liiton arkki on tosiaan kristinuskon sellainen myyttinen arvoesine. Ne sankaran kivet liittyy minun mielestä buddhalaisuuteen tai hindulaisuuteen, täytyy kyllä sanoa, että en ole itse asiassa ihan varma kumpaan, mutta tämä Graalin malja, jota tässä Indiana Jones 3. metsästetään, niin tämä on nyt sitten taas kristinuskon arvoesineitä. Ja siis, kuten nyt tosiaan saatattekin arvata, niin kyseessä on legenda. Tästä Graalin maljasta ei ole tietenkään olemassa mitään niinku oikeita historiallisia todisteita, varsinkaan niistä sen niinku voimista, joita se antaa, mutta joo tosiaan, tarinahan menee siis, ja tosiaan, apua, nyt mä rupean sönkö, että mä olisin pitänyt käsikirjoittaa tai jotenkin, niin, siis Graalin maljasta liikkuu ensiksikin aika montaa legendaa, eri ihmiset on vähän eri mieltä siitä, että mikä se on. Joku porukka on sitä mieltä, että Graalin malja on siis vaan se pikari, jota Jeesus käytti Raamatun mukaan, tai kun Raamatussa siis kuvataan Jeesuksen viimeistä ateriaa ja ehtoollisen asettamista, niin joidenkin henkilöiden mukaan Graalin malja on se puukuppi tai pikari, jota Jeesus käytti silloin ja josta Jeesus on siellä viimeisellä ateriallansa juonut. Ja sitten toisen teorian mukaan Graalin malja on semmoinen kuppi, johon Jeesuksen yksi läheinen, ja tämä nyt siis tulee kaikki Raamatun mukaan, tämä ei ole minun omaa mielipidettä, vaan ihan siis se, mitä niin kuin Raamattu sanoo asioista. Niin siis tuota, Raamatun mukaan Jeesuksella oli semmoinen läheinen kuin Joosef Aritmealainen, niin on olemassa semmoinen legenda, että sitten kun Jeesus naulittiin ristille, niin tuota, tämä Joosef Aritmealainen olisi käynyt keräämässä pikariin tai johonkin astiaan sieltä tai sen jälkeen, kun Jeesus oli siihen ristille kuollut, niin sehän siis Raamatun mukaan jätettiinkin siihen. Niin tuota, sen jälkeen Jeesuksen yksi läheinen Joosef Aritmealainen olisi käynyt keräämässä tämän tuota kuolleen Kristuksen verta tähän johonkin kuppiin, joka sitten olisi tämä Graalin malja. Ja tosiaan siitäkin on sitten taas vähän montaa tulkintaa, että joidenkin mukaan tämä Joosef Aritmealaisen käyttämä kuppi on sama kuin se, josta Jeesus joi viimeisellä aterialla. Joidenkin mukaan se on ihan täysin niin kuin irrallinen, joku satunnainen kuppi. Ja niin, se on siis, nämä on vähän näistä legendoista, kun ne tosiaan on vaan legendoja, näistä ei voida todennäköisesti ikinä mitään täyttä vahvuutta saada. Mutta se on kuitenkin siis niin kuin, että tämä Joosef Aritmealainen juttu, että sitä Jeesuksen verta olisi kerätty ristiltä johonkin pikariin, niin sille ei löydy minun ymmärtääkseni Raamatusta mitään niin kuin vahvisteita. Ja tosiaan vetoan tässä Raamattuun, koska Raamatussa näistä asioista on sen kerrottu, mitä näistä niin kuin nykyiselläänkin uskotaan. Mutta joo, nämä on siis hirveän mielenkiintoisia. Mutta että, ja sitten tosiaan populaarikulttuurissa on tullut semmoinen käsitys just varmaan tämän Indiana Jones-leffan ja muutaman muunkin kertomuksen myötä, että tällä Graalin maljalla olisi sitten voima parantaa sairaita, ja se esimerkiksi, että jos sä juot Graalin maljasta, niin susta tulee kuolematon, joidenkin mukaan sä nuorennet hirveän paljon, joidenkin teorioiden mukaan Graalin maljasta juominen saisi aikaan sen, että sun vaikka kaikki haavat paranee ja kaikki muutkin sairaudet paranee. Siitä liikkuu ihan hirveän montaa eri versiota. Ja tietenkään mitään niin kuin virallista Graalin maljaa ei ole oikeasti koskaan löydetty. Että onhan niitä semmoisia puupikareita, joita on ehdotettu, että tää olisi Graalin malja, mutta siitä ei kuitenkaan olla varmoja. Ja jos tää nyt sitten on taas mun oma mielipide, mutta itse on kyllä vähän ehkä sitä mieltä, että on suoraan sanoen melko turhaa etsiä jotain Graalin malia, koska siis jos nyt lähdetään siitä oletuksesta, että se kuitenkin on joku hiton puukuppi, niin millä todennäköisyydellä
Raamatun ajan tapahtumista olisi säilynyt jossain joku puukuppi, koska siis tosiaan, ja minkä takia sitä epäilee, että se on puukuppi, niin siis tuota, nyt taas hieman raamattufaktaa. Eli siis ennen sitä viimeistä ateriaa, kun Jeesus ratsastaa sinne Jerusalemiin, niin hänhän siis pyytää tuota muutamaa opetuslastaan, että valistakaa tästä Aasia, käykää tuosta yhdestä majatalosta kysymässä yöpymispaikkaa ja illallista. Se majatalo, johon Raamatun mukaan tämä Jeesus ja opetuslapset majoittu, niin sehän ei ollut mikään kovin varakas majatalo, että se vaan tuota, se oli joku satunnainen majatalo, joka siellä nyt sattui olemaan, niin sillä minä epäilen, ja sillä epäillään yleisestikin, että se tuota Graalin malja niin sanotusti olisi vaan puuhuppi, koska jos se ei ollut kovin varakas majatalo, niin siellä ei varmasti ole ollut mitään hienoja kulta- tai hopea-astioita, ja vaikka olisikin, niin Jeesus kuvataan Raamatussa silleen kuitenkin kohtuu yksinkertaisena kaverina, että se olisi todennäköisesti ennemmin käyttänyt jotain puukuppia. Ja joo, tää on muuten ihan hauska tää panssarivaunutaistelu, että tässä pitää tuota pudottaa tämmöisellä, mä en tiedä mikä tämän vekottimen nimi on, mutta tässä pitää pudottaa tämmöisiä pieniä miinoja ton panssarivaunun eteen, se sitten ajaa niihin pahki. Tyhmä panssarivaunu minun mielestä, koska se ajaa useammankin kerran pahki tuohon miinaan, ja siitä se jo hajosikin, katsokaa. Sieltä Henry Jones pääsee viime hetkellä hyppäämään pois. Tää panssarivaunu kuski ei ole ihan niin fiksu kaveri. Se ajaa suorinta tietä jyrkänteeltä alas. Sinne meni. Ja tuota, siinä oikeassa elokuvassahan toi Indiana Joneskin meinaa pudota sinne panssarivaunuun, mutta tässä sitä ei näyttänyt koskaan tapahtuvan. Kaikki selvisi, mutta siis niin siinä oikeassakin elokuvassa toki kävi, että kaikki selvisivät siitä. Ja nyt kun me saadaan tää Henry Jones vihdoin pelattavaksi hahmoksi täällä, niin se panssarivaunu on muuten nyt mystisesti löytynyt tuonne. Älkää kysykö, mitä se siellä tekee. Mutta nyt me tosiaan ensiksi kaivetaan salahilla täältä tää sisäänkäyty tänne Kuunsirpin kanjoniin, jossa tää Graalin malja tän elokuvan mukaan sijaitsisi. Ja nyt sitten, kun meillä on tää Henry Jones, täällä on tämmönen hieroglyfikirja, tai ne johtolangat sinne Graalin mallin luokse, niin nyt me päästään tänne Kuunsirpin kanjoniin sisään. Siinä oikeassa elokuvassa siis se, tuota, se ei ollut ehkä aivan näin selvä, että se nyt sattuu olemaan nimenomaan täällä. Siinä ei ollut tuommoista tosi mystisen näköistä tauluovea, vaan ne tuota löysi sinne monen mutkan kautta. Ja nyt käy sillä tavalla, että tää, mä en muista mikä tuon kaverin nimi jälleen oli, tää kilpaileva arkeologi, niin se kuitenkin pöllii tämän tuota Henry Jonesin muistiinpanot. Ja tässä taas oikeasti aika paljon. Selitän nyt vähän niitä elokuvan tapahtumiakin, niin siis siinä itse elokuvassahan kävi sillä tavalla, että tuota, tämä Indi pakotettiin periaatteessa hakemaan se kraalimalle noille vastustajille sillä verukkeella, että se, sitä Indiana Jonesin isää oli ammuttu, ja jos se ei olisi hakenut sitä tuota kraalimalia, jolla on parantava voima, niin se Henry Jones olisi kuullut siihen paikkaan valitettavasti. Että tuota, nyt täytyy tehdä tällä tavalla. Itse asiassa hei muuten, minä luin kommentteja tähän väliin. Mä muuten viime jaksossa selittelin mun puhelinjutusta, niin hommasin itselleni nyt uuden puhelimen. Samsung Galaxy A42. Mun täytyy kirjautua sisään. Siis mulla oli tää auki jo ennen tuota jakson kuvauksen aloittamista, mutta mä nähtävästi olin onnistunut sammuttamaan sen, tai se oli sammunut tuosta. Mutta niin, kommentteja. Banaani Gang oli kysynyt, että miten menee, oot paras. Mulla menee tällä hetkellä oikein hyvin, kun siis sain nyt tuon hiton puhelinongelman korjattu, ja mä tosiaan sain vielä sen vanhan Google Pixel 4a, joka mulla oli ennen niin toimimaan. Niin mulla nyt on periaatteessa yksi ylimääräinen puhelin. Mä nyt pidän sen Pixelin varapuhelimena. Ja nyt pistetään myös pausille, että mä voin lukea kommentteja. Jupepo oli sanonut, että toi sun työympäristö näyttää vähän erilaiselta. Ootko muuttanut tai jotain? Tätä oli muuten kysynyt toinenkin henkilö. Ja joo, siis mä itse asiassa en oo muuttanut. Mä en tiedä, oliko mulla joku kaapin ovi auki tai kiinni, tai oliko mulla kamera viime kerralla eri kulmassa, mutta ihan samassa huoneessa olen. Saattaa olla, että mulla vaan oli tosiaan kamera vähän eri asennossa. Tonti oli sanonut, että itse on pelannut Indi 1 läpi 100% ja Indi 2 melkein 100% läpi. Se on hyvä. Mä oon itse asiassa mennyt nää kummakin jo aiemmin 100% läpi. Mestari Spitta oli sanonut, että hyvä video ja mitkä on sun suosikki karkkeja oli vielä tullut kysymyksenä. Remixit ovat parhaita. Remix plus Zocoon. Semmonen ikuisuussuosikki lempparipussi mulla. Ja joo, Werneri Väärällä oli kysynyt kans tuota samaa, että onko sulla uusi huone, kun tausta on vähän vaihtunut. Siis missä hiton kulmassa mulla on ollut tää kamera viimeksi? Mä en oo enää itse edes yhtään varma. Toppurainen 123 laittoi, että meidän koulussa oli joukkoaltistuminen, niin nyt on sitten loput 2 viikkoa etäkoulua, mikä on ihan syvältä. Joo, etäkoulu on kamalaa. Voimia sinne vielä videolta käsin, onneksi ei oo 2 viikkoa enempää.
Joni oli laittanut, että kiitoksia Larelle, kun puhuit lukiosta. Eipä mitään, siitä on aina kiva puhua. Topsu YKK oli kysynyt, että ootko käynyt ulkomailla. Tähän vastasinkin, että olen käynyt tosiaan Ruotsissa, Saksassa, Tanskassa ja Kreetalla. Eli olen käynyt useammankin kerran ulkomailla. Sitten nyt mä hukkasin tuon kommentin apua. Fin65 kommentoi, että mun puhelin maksoi 120 euroa ja on toiminut erittäin hyvin. Viimeinen päivitys oli tietoturvapäivitys vuonna 2020. Puhelin on kestänyt erittäin hyvin, vaikka olen lentänyt kivikollekin 2 kertaa, eikä siinä ole edes naarmuja. Ja kyseinen puhelin on Huawei P Smart 2018. No se on kyllä todella hyvin, jos noin hyvin on pysynyt puhelin hengissä. Oskari Vartiala kysyy, että on nyt 8-luokalla jo koulu stressaa ja se, että pääsinkö haluamaani lukioon. Jouluna keskiarvo oli 8,1 ja se lukio, johon pyrin, vaatii 8,5 keskiarvon. Mietin, että onko sillä lukiolla niin paljon merkitystä ja stressaanko turhaan, eikö samat asiat opi joka puolella. Mä vastaan tuohon kommenttiin ihan justin, se mulla on pidempi vastaus siihen, mä luen nämä 2 vikaa vielä. Tuukka oli sitten laittanut, että itellä on pari vuotta vanha Samsung Galaxy A20e ja toimii moitteetta, se on noin 120 euron puhelin, suosittelen ehdottomasti. Mä olisin ostanut ton 20e, mutta tää 42-malli, joka mulla on, niin tää oli tarjouksessa, sain sen halvemmalla. Ja Synix laittoi vielä, että on myös, kun ei tullut ilmoitusta ja YouTube ei suosittele aina etusivulle, niin ei löydä näihin videoihin paikalle ja joutuu on ikävää. Mutta niin tosiaan siitä lukiohommasta, lukiosta on tosiaan aina kiva puhua, varoitakaan, että saatan höpötellä siitä joskus vielä muillakin videoilla. Mutta joo, tosiaan siis, mä ymmärrän, että ihmiset stressaa siitä, kun ne haluaa just johonkin yhteen tiettyyn lukioon. Mutta siis lukioissahan on tietenkin se, että siis, kuten tuossa kommentissa just kysyttiin, että oppiiko samat asiat joka puolella, niin siis ehdottomasti oppii. Kaikki lukiot noudattaa opetuksessaan opetussuunnitelmaa, ja opetussuunnitelma sanoo, että vaikka äidinkielen kurssilla yksi on opetettava nämä asiat, matikan kurssilla yksi on opetettava nämä asiat, sillä ei siis ole niin kuin väliä, että missä lukiossa sä olet, niin samat asiat kyllä oppii. Eri lukiossa voi tietenkin olla erilaisia syventäviä kursseja, että esimerkiksi täällä Rovaniemellä, kun on 2 lukiota, on vaikka, tai siis on tuo Ounasvaaran lukio ja Lysionpuiston lukio, mä oon siis Lysionpuiston lukiossa, eli Lyskalla, niin Oukulla on esimerkiksi minun ymmärtääkseni jotain äidinkielen semmoisia syventäviä kursseja, joita ei ole tuolla Lyskalla, mutta me voidaan sitten tehdä kyllä sillä tavalla, että jos siis tulee joku tämmöinen syventävä kurssi, jota meillä ei ole tarjolla, niin me voidaan valita se sieltä Oukultakin. Ja sitten se, mikä ehkä noissa lukioissa niin kuin on isoin ero, niin yleistäen voidaan sanoa sillä tavalla, että semmoiset lukiot, joihin vaaditaan korkea keskiarvo, niin sinne sinne hakee opiskelemaan semmoisia oppilaita, jotka on lähtökohtaisesti ehkä vähän enemmän motivoituneita opiskelemaan. Mutta tämä ei kuitenkaan siis toki meinaa sitä, ettäkö mä yritän samalla keskittyä tähän. Mutta niin siis tuo, että yleisesti voidaan sanoa, että korkea keskiarvoisempiin lukioihin hakee semmoisia opiskelijoita, jotka on ehkä enemmän motivoituneita opiskelemaan, niin tuo ei kyllä kuitenkaan tarkoita suoraan sitä, etteikö semmoisissa matala-keskiarvoisemmissakin lukioissa olisi motivoitunutta ja kiinnostunutta porukkaa. Se työ- ja opiskeluympäristö saattaa kuitenkin vaan olla vähän erilainen, mutta että esimerkiksi itse kun on Lyskalla, se on noista Rovaniemen lukioista se, johon tarvii pienemmän keskiarvon, niin en mä ole ainakaan huomannut mitään ongelmia. Ja joo, että nyt me ollaankin jo täällä Graalinmaljan sijaintipaikassa. Tää kilpaileva arkeologi meni juomaan vähän väärästä pikarista, ja nyt se vanheni hirveästi. Oikeassa elokuvassa ei tapahtunut tämmöistä hiekkatornadoa, mutta peliin täytyy saada lisää sisältöä. Elikkä siis siinä oikeassa elokuvassahan se meni sillä tavalla, että täällä oli ristiretkiaikainen ritari. Oli paikalla täällä. Se on siis semmonen, joka on lupautunut suojelemaan Graalinmaljaa yhdessä veljensä kanssa, ja hän on niistä viimeinen. Sitä koko tyyppiä ei muuten ollut tässä elokuvassa. Ei elokuvassa, kuin tässä pelissä, mikä on hieman outoa. Niin se siis arvuuttaa sillä tavalla, että tää paikka on siis täynnä erilaisia maalioja, ja sun täytyy vaan osata valita niistä oikein. Jos valitteet väärin, niin käy huonosti. Tuo toinen tyyppi valittee eka, ja se juo semmosesta maaliasta, joka niinku saa sen vanhenemaan hirveän äkkiä, ja se sitten menehtyykin siihen. Mut sitten tulee tietenkin Indiana Jones hokkuspokkus juo sattumalta oikeasta maaliasta. Ja tää on muuten siis, tää bossi on ihan pirullisen ärsyttävä. Mä muistan, että mulla meni viime kerralla aivan kauheasti ylimääräistä aikaa, koska siis tää on tosi epäselvää, että milloin tää ukko sattuu nappaamaan sut. Ja sitten joskus tuo saattaa vaan tehdä silleen, että se nappaa sua jatkuvasti kerta toisensa jälkeen, sä et kerkeä
oikein, sä et kerkeä oikein missään kohin vetämään noita rautaesineitä alas, saatika ampumaan sitä, kun se on nappaamassa sua koko ajan. Elikkä siis tässä on semmoinen, että heti kun tulee tilaisuus, niin kannattaa ampua sitä sillä takaa sen, että onnistuu. Ja sitten näiden tässä pitää kaivaa näitä rautaesineitä alas, joita me voidaan ampua. Niin siis näiden ylös kaivaminen on ihan hirviä työmaa juurikin sen takia, koska tää saattaa välillä vähän pomppelehtiä, missä sattuu. Nyt itse asiassa menee ihan älyttömän hyvin tää bossi, mutta siis mä väitän, että mulla meni viimeksi legit joku vartti siihen, että mä sain hoidettua tämän, koska siinä vaan kesti niin pitkä aikaa, kun tuo singotteli mua ympäriinsä. Olisiko se... No niin, se oli vika. Huh. Täytyy sanoa, että tää meni helpommin kuin mä olisin olettanut. Mutta joo, Indi sai oikean graalin maljan. Tässä elokuvassa ne ei muuten edes hakenut sitä koko maljaa. Ahaa, ne kävi vaan ampumassa sen kaverin. Joo. Ja oikeassa elokuvassa Henry Jones ei myöskään ollut tän Elsan kanssa pelaamassa golfia. Ei herra, en muistanut, että tää on näin pahasti vedetty väärin tää tarina. Siis kattokaa Kadonneen aarteen metsästä, ei Kadonneen aarteen metsästä, anteeksi, kattokaa Viimeinen ristiretki. Se on hyvä elokuva, mutta se ei oo yhtään tämmönen. Tässä ei oo mitään järkeä, siis tää on niin sekava, että ei... Ei jestas olkoon, eihän mä pysynyt yhtään perässä tuossa tarinassa. No, se nyt kuitenkin on lävitse siitä. Mutta joo, hei me ollaan saatu pelattua Lego Indiana Jones 2 tarina lävitse, ja tähän loppuun nyt, kuten sanottua, niin tämän läpipeluun videomuotoinen osuus. Ensi kerralla me lähdetään backtrackkäämään ja aloitetaan täältä Kristallikallon valtakunta part 1:stä. Liittykää paikalle mun kanssa tuleviin striimeihin, mutta muussa tapauksessa kiitoksia kovasti kaikille läpipelun katsojille. Jos piditte, niin jättäkäähän tykkäystä videolle, laitakaa kanavatilaukseen, jos pidätte mun kanavan sisällöstä, ja jos luulette, että joku teidän kaverikin saattaisi olla tästä kiinnostunut, niin pistäkää kanavan jakoon. Tässä välissä ei mulla enää muuta. Tulevaisuuteen saakka, mie olin Lauri, me nähdään silloin, ja sinne saakka se olisi mun puolesta vaan, että morjens!